No niin, luomun video taas. Ja sitten Tupekon oli ja meni. Eli mä olin vissiin se viimeinen, joka yritti ostaa Tupekonin lippuja. Ei päässyt. Ja mulla oli kaveri mennessä vaan katsoa sitä. Se ei mahtunut vittu juna. Joo, ei mahtunut junaan. Ja sitten kaiken lisäksi, kun se pääsi sille seuraavalle junalle, kuitenkin se oli lähtenyt aikaisin jo. Sinne kävi siis tälleen, että niillä oli hän se juna, missä se olisi voinut nukkua. Eli siis niille oli vähän koko reissupään persettä. Ja kamerani, älkää ikinä ostako, saan 20 niinku NS GoPro-tyyppistä Action kameraa. Vittu, se hajos. Ainoastaan kun oli 2 vuotta yhtäkkiä vaan pimeässä näyttö. Ja sitten yritin ladata. Ei. Sitten vein sen ja sanoin, että akku rikki. No mä kysyin, että miten akku on näin rikki. Niin sanoin, että vaikka jos sä pidät sitä huonosti. Sitten mä sanoin, että mä oon pitänyt sitä siinä säilytyskoteilussa ja niin edespäin. Ja sitten sieltä tuli, että joo, annoin sille uuden kameran. No mähän olin sille, että saanko mä, että mä en tarvitse sitä rikkinäistä ennen. Vissiin vai saanko mä sitä. Mä sille, että joo, mä lähetän se kamera sulle postista mulle. Sitten mä sille, mä ostin sen tietääkseni tältä kaupasta, että miksei niinku pitää vittu laittaa postista, eikö teillä oo enää niitä? Ei, meillä on vittu varastosta. Niin. Ja siis joo, Tupekonissa siellä olisi ollut aivan mahtava porukka. Tupekon oli ja meni. Eli siis Tupekonista, missä siis minä olin viimeisen varmasti, ja mä et tuskus mahtunut mihinkään junnaankaan. Kai. Ja muutenkin tätä junasta kun istut, niin se on pitkä matka. Se on pitkä matka. Täältä Oulusta ikkuna lähdin. No en mä ihan keskustassa asu, mutta täällä Haukiputtalla asun ja sitten mulla olisi mennyt täältä eikä bussilla sinne sitten jippalppa siellä sitten, että mä hokkaan vittua näin jun. Joo, mutta Oulun Tupemiitti, joka on seuraavana, niin mä oon siellä paikan päällä, en nyt muista päivää milloin se on, mutta kuitenkin mä lupaan, että mä tuun paikalle. Ja Tupekoni en päässyt, miksi? Ei ollut lippuja. Eli mä en halunnut tuonne alas mitään paskamyrskyä, vaan mä vaan haluan niinku sanoa, että en päässyt, olisin muuten mielellään tullut. Mutta Maideen teen nyt viikonloppuna, eli odottakaa Maideita. Sen mä kuvaan, kun mun pitää huomenna saada se kamera. Tai pitää, niin mä en nyt kuvaan taas tällä tabletilla. Sitten mun pitäisi saada